Hirvi. Hampaaton läski on nyt maistamassa täällä piltti, niin kasvis, porsaanliha, herkku. Ja alkaen 5 kuukautista, niin tämä on juuri minulle sopiva. No tämä ei haise mitenkään silleen ällöttävältä. Tai kokeillaanpa se maistaa. No, ei tämä kyllä herkullistakaan ole. Mitä se on suolaakaan varmaan juuri ollenkaan. Kaikkia niin sontaa sitä vauvoille suuhun tungetaankin. Antaisivat vaikka kunnon possun isäbilepihviä lapselle, niin olisi paljon, paljon parempi. Tätäkään kyllä tee mieli kokonaan syödä. Ja tämä sentään pysyy sisällä. Okei. Annethan tälle häikäisempä arvosana 0,5/5. Tai kyllä yhtään enempätä. Mutta jota ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otethan vähän punaista maitoa. Tekiväs se höpyä. Noniin, olokaahan immeisiksi. Se on moro.